miesten ja naisten tämmöistä niin kuin tasavertaisuudesta myös liittyen niin kuin palvelukseen, niin pitäisikö se sun mielestä olla molemmille samanlainen velvollisuus? Pitäisi kehittää siihen suuntaan. Koko ikäluokka, naiset ja miehet 19-20 iässä kutsutaan eräänlaisiin tulevaisuuskutsuntoihin. Siitä voitaisiin sitten edetä eteenpäin. Mä kutsuisin sitä kansalaispalvelukseksi, joka kattaisi kaksi reittiä. Asepalveluksen reitti, toisaalta sitten kokonaisturvallisuutta palvelevan siviilipalveluksen reitti. Ja näihin sitten valikoiduttaisiin sekä ominaisuuksien osaamisen ja mieltymysten halujen mukaan. Ja myös tämä kokonaisturvallisuuden kannalta tärkeä siviilipalvelus, niin sinnekin tulisi reservi, joka sitten olisi käytettävissä, jos tulee erilaisia siviilielämän yhteiskunnan kriisitilanteita. Ajatellaan vaikka palo- ja pelastustoimia tai ympäristötuhojen, ympäristöonnettomuuksien torjuntaa tai vaikka jos me joudutaan hyvin laajamittaisen kyberhyökkäyksen kohteeksi